ymmärtää, millä me saadaan muut kiinni. Mitkä odotukset sitten tuolta paikalta kisan suhteen? No, jos saisi paikan piettyä, niin se olisi hyvä. Ja jos siitä jollakin tulee jotain ongelmia estä, niin sitten tietenkin voi mennä paremminkin, mutta ei me niillä ajamalla pärjätä. Et totta kai yritetään. Ei vielä luovuteta missään nimessä, mutta kyllä niin kuin, jos realistisia ollaan, niin ei se McLarenit ja Ferrarit ja Pemarin, niin ei se vauhti riitä. Sitten ollaan siinä niin kuin ykkösivisiona kärkiporukoissa, että koitetaan ottaa se ykkösivarin mestaruus tänä vuonna sitten. Hyvä, kiitos Heikki. No sitä ei tarvitse kääntää, se oli hyvin selkeästi selitetty, näin se tilanne on. Ja totta kai se on vaikeaa, kun tietää, että siellä on 6 kaveria, joille ei ehdi vaikka mitä tekisi. Yllättävää oli se, että Heikin ja Fisikellan välinen ero oli noin 80. Ja viittaakohan se polttoainemäärää? Mä melkein veikkaan. Kyllä. Sen takia, että Fisikella oli 10. jo alussa ja ilmeisesti päätti, että hän ei sieltä parempaa kuin 10 saa. Ja silloin kannattaa ottaa polttoainetta ja yrittää sillä tavalla parantaa sijoitusta. Näin vähän itsekin tuossa äsken ajattelin, että se ero on niin iso, että selittyy kyllä varmasti ainakin osittain polttoainemäärällä. Ja äsken tuon luvun tuossa jo sanoin, mutta sanotaan vielä kerran, että 10 kiloa polttoainetta on noin 40. Ja siinä oli tosiaan aika iso ero. 80 tuossa. Tuskin nyt sentään 20 kiloa enemmän polttoainetta Fisikellalla on kuin Heikillä, mutta voisi ainakin ajatella, että ehkä kymmenkunta kiloa kuitenkin, eli sellainen